Hyvä. Eli tervetuloa tähän etäopetuksen koordinointihankkeen järjestämään ensimmäiseen etäpaneeliin. En tiedä kuinka moni on aikaisemmin järjestänyt etäpaneeleita tai osallistunut niihin. Itse en ole moiseen törmännyt. En mä tiedä, onko tämä sen kummosempi asia kuin verkkoneuvottelu, mutta tämä kuulostaa ainakin hienolta, että tämä on etäpaneelikeskustelu. Ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Tekniikan armoilla olemme kuitenkin, että jos jonkun kuva putoaa tai ääni pätkii tai muuta, niin koitetaan sitten vaan tulla mukaan. Antti on meillä ja Mikkokin siellä teknisenä tukena, eli myös privaattiviestejä voi tarvittaessa panelistit laittaa. Eli tervetuloa panelisteille. Nina Lahtinen tulee sieltä hetken kuluttua toivottavasti kuvalla mukaan. 2 tuntia sitten testasimme ja hän näkyi ja kuului erittäin hyvin. Ei ollut mitään ongelmaa. Eli jotakin on tapahtunut tässä välillä. Mutta tämä on tätä. Sitten sinne myös etäosallistujille olette lämpimästi tervetulleita. Te pääsette kuuntelemaan ja katsomaan meitä ja saatte kommentoida chatin kautta. Valitettavasti teillä ei ole puheoikeutta. Sitä ei voi antaa oikeastaan sen takia, että muuten meillä on äänet kaikki ihan sekaisin. Mutta tämähän on tämmöinen lähtölaukaus tälle hommalle, että jos tuntuu, että keskusteltavaa jää, niin sitten kaikki kyllä pääsevät jossain vaiheessa ääneen. En muista sanonko, että tallennus on päällä, mutta joka tapauksessa se on nyt päällä ja tallenne tulee sinne www.etaopetus.fi-sivuille, koska tiedän useammankin henkilön, että tämä ajankohta ei sopinut, mutta asia kiinnostaa, eli tulevat mukaan sitten myöhemmin. Mä voisin sen verran tässä vielä aluksi sanoa, että minkä takia tämä paneeli järjestettiin ja miksi tämä aihe. Ja otin Ernoon yhteyttä, että olisiko hän kiinnostunut lähtemään tähän mukaan. Ja tämä lähtee siitä liikkeelle, että silloin kun tämä etäopetuksen koordinointihanke käynnistettiin, niin me mietittiin, että mikä on etäopetuksen määritelmä. Ja kun kysyttiin eri toimijoilta, niin joka paikasta saatiin vähän erilainen vastaus. Googlettamalla ei löydetty mitään yksiselitteistä määritelmää ja itse asiassa ihmiset on sitten vähän niin kuin kinaavatkin siitä, että mitä se etäopetus, vai pitäisikö olla etä- ja verkko-opetus, vai monimuoto-opetus, vai mikä pitäisi olla. Ja sitten tietysti vielä se, että se perusopetuslaki ja perusopetuspuoli on ihan asia erikseen, että tuossa just sen verran kertailin, että tavallaan perusopetus ei tunne termiä etäopetus, mutta kuitenkin voidaan järjestää opetusta videovälitteisesti, jolloin siellä on aikuinen paikalla valvomassa. Mutta tämä tarvitsisi jollakin lailla saada selkiytetty sekä tämä termi, että myös se, että miten perusopetuksessa voitaisiin paremmin määritellä asia ja ihan siellä lain tasolla tunnistaa. Koska itse väitän nyt tällä kokemuksella, mitä olen maata kiertänyt ja tulen edelleen kiertämään ja olen kuullut, niin etäopetus tulee lisääntymään, erityisesti peruskoulun puolella. Siellä on paljon haasteita ja nyt vasta aletaan ymmärtää ne mahdollisuudet, mitä nämä uudet etävälineet mahdollistavat. Eli siis, mahdollinkohan esitellä edes itseäni? Siis Päivi Luoma etäopetuksen koordinointihankkeesta. Mulla on tässä tiukat muistiinpanot ja aikataulutus ja koitan pitää tämän homman jotenkin kasassa. Tämä tuntuu niin kauhean viralliselta nyt, kun tämä on tämä paneelikeskustelu. Mutta annetaan panelisteille ensin ihan lyhyt 2-3 minuutin esittelyvuoro ja sitten vähän siitä, että mikä on suhde tai tausta tai kokemus etäopetuksesta. Ja sen jälkeen annetaan professori Erno Lehtiselle sitten alustuspuheenvuoro. Kaisa, sinä näyt siellä minun vieressäni, niin ole hyvä ja aloita. Laitanko Kaisa mikin päälle, niin kuuluu paremmin. No niin, aloitetaan se alusta. Tätä tämä on nimenomaan. Eli siis Kaisa Vähähöppä, ylioppilastutkintolautakunta ja pääsihteerinä pitkällä reilun kuukauden kokemuksella
tässä työpaikassa. Ja kysymyshän oli, että mikä on suhde etäopetukseen. Se on lämmin ja läheinen. Eli Päivin tiukassa ohjauksessa olen opiskellut näitä asioita aikaisemminkin ja erityisesti etäkokoukset on aivan loistava tapa säästää aikaa ja energiaa. Esimerkiksi viime lauantaina pidin 2 eri vesopäivään samanaikaisesti luennon Kokkola ja Kuopio. Ei olisi ollut mitenkään mahdollista muuten kuin näitä menetelmiä käyttää. Selvä. Kiitos Kaisa. Sitten on Akin vuoro, ole hyvä. Joo, hei kaikille vaan ja olen Aki Turmari, opetusneuvos opetus- ja kulttuuriministeriössä yleissivistävän koulutuksen tulosalueella. Tällä hetkellä täällä on pääsääntöisesti yleissivistävän koulutuksen asioissa ja näissä sisältöpuolella myöskin sitten jonkin verran tai pääpiirteissään tuolla sitten keskeisten ohjausasiakirjojen laatimisessa siellä sitten allokoimassa erilaisia resursseja. Ja oma kokemukseni etäopetuksesta on pitkältä ajalta ja aikaisemmalta yliopiston uralta, ja siellä annettuja etäopetuksen jaksoja sitten olen vetänyt. Siinä mielessä tuttua hommaa. Tämä välinen puoli on jo nyt vähän tietysti uusintunut ja tuntuu olevan huomattavasti edistynyt siitä ajasta tähän päivään. Tämä lyhykäisyydessään tällainen. Selvä. Kiitos Aki. Akin alapuolella siellä näkyy olevan Nina. Pääsit mukaan, tervetuloa. Kerrotko, esittäytyt? Kiitos. Joo, Lahtisen Nina OAJ:sta ja toimin täällä kehittämispäällikkönä. Aluksi oli hieman teknisiä ongelmia, mutta koneen totaalinen uudelleenkäynnistys poisti ne, niin kuin usein näissä teknisissä laitteissa. Ymmärsin, että aihe oli kertoa yhteydestä etäopetukseen, niin itselläni etäopetusta on lähinnä ollut, kun suoritin JETin johtamisen erikoisammattitutkinnon, niin siinä käytettiin Moodlea ja muita sähköisiä alustoja, ja Moodle on käytössä meillä myös täällä OAJ:ssä, kun koulutamme meidän aktiiveja ja muita tahoja. Selvä. Kiitos Nina. Sitten vuorossa Matti. Ole hyvä. Joo, hei vaan kaikille. Tosiaan Matti Lahtinen, hallintojohtaja Opetushallituksesta, ja oikeastaan henkilökohtainen suhde etäopetukseen on se, että olen pitänyt tässä virkaurani varrella lukemattoman määrän erilaisia videovälitteisiä luentoja. Erityisesti silloin, kun olin ministeriössä tuossa 1985-2005 välisenä aikana, että siellä tämä väline oli ahkerassa käytössä. Tietysti niin kuin työn puolesta ja niin kuin, missä on ollut ehkä nyt sitten syvällisemmin tekemissä on se, että koulutuksen lainsäädäntöä kun 90-luvulla laadittiin, niin silloin näitä pykäliä kun oli mukana kirjoittelemassa, niin silloin etäopetusta, monimuoto-opetusta, lähiopetusta jouduttiin miettimään ja sitä, että miten lainsäädäntöön nämä asiat tulee kirjattua ja sitä pohdintaa jouduin silloin harjoittamaan. Tänä päivänä tietysti meillä Opetushallituksessa on paljon oikeudellista ohjausta ja neuvontaa, ja nämä etäopetuskysymykset tulevat aina aika ajoin esille, että mikä on etäopetusta, mikä ei ole etäopetusta, missä se raja menee ja minkälaiset niin oikeudelliset reunaehdot tähän määrittelyyn liittyy, että milloin se on merkittävää määritellä ja milloin taas sillä ei ole merkitystä. Selvä. Kiitos Matti tässä kohtaa, ja sen verran vinkiksi sinulle, että jos haluat katsekontaktin yleisöön, niin sulla on kamera noin. Nyt katsot meitä. Ja sitten Erno, ole hyvä ja saman tien pääset alustamaan esityksen tai paneelin. Ja ääntä, kiitos. Okei, kuuluuko nyt? No niin. Eli niin Lehtinen niin kuin siellä ruudussa lukee, ja ensinnäkin tästä suhteesta etäopetukseen, niin
niin kuulun näihin avoimen yliopistokoulutuksen veteraaneihin, eli aloitettiin 70-luvulla avoin yliopisto-opetus, ja silloin ne metodit oli vaan vähän erilaisia, että se oli sitä yhdistelmää vanhaa kirjaopetusta ja sitten puhelinopetusta, joka oli sekin ihan mukava väline. Sitten 80-luvun alussa aloin tutkiskella etäopetusta, mutta tuossa äsken mä itse asiassa tein etäopetuksen määritelmän, kun yritettiin näitä kytkentöjä saada yhteen. Se on sitä opetusta, missä puolet menee niin kuin välineiden säätämiseen ja sitten osa oppilaista jää hyvin etäälle, kun ei saa yhteyttä ollenkaan. Niin siitä voidaan saada niin kuin sun lähtö tähän määrittelylle. Mutta jos mä sitten saman tien lähden tätä varsinaista johdatuspuheenvuoroa tässä pitämään. Mä lähetin Päiville tämmöiset kalvot ja ne on hyvin yksinkertaiset, että niissä ei ole paljon asiaa, mutta joka tapauksessa ne vois ottaa nyt esille. Saatko sä sen Päivi siihen ruudulle? Pieni hetki tulee. Joo. Pieni hetki tulee. Tulee juuri. No, ne ei nyt vielä sitten näy, mutta mä tarkoituksella jätin niin kuin varsinaisesti esittämättä tässä kalvoissa ja enkä tule tässä esityksessäkään nyt alkuun esittämään, mikä se määritelmä minun mielestäni pitäisi olla, vaan käsittelen tässä nyt niitä keinoja, miten voitaisiin lähestyä tätä kysymystä, mutta kalvoja nyt ei vaan vielä näy, mutta toisaalta ne on niin simppelit, että palataanko vaan perusnäkymään ja... Joo, aloita vaan ja kyllä Antti varmaan tekee kaikkiensa. Okei. Joo. Joo, aloita vaan ja kyllä Antti varmaan tekee kaikkiensa löytää. On nähdäkseni se, että kun lähdetään hakemaan tätä etäopetuksen määritelmää, niin meidän pitäisi, katsotaan saadaanko se vaihdettua, seuraava kalvo siihen paikalle, niin ensimmäinen asia, mistä meidän pitäisi keskustella, on se, että mihin tätä määrittelyä tarvitaan. Ja nyt, jos mä pohdin sitä, tai kun lähden pohtimaan sitä, niin on ihan semmoisia selviä tarpeita, joita me voidaan tälle määrittelylle asettaa, mutta niistä vaan seuraa sitten hyvin erilaisia ratkaisuja. Eli ensinnäkin niin tämmöinen yleinen tarve, miksi yleensä määrittelyitä tehdään, on se, että jokaisella alalla on tietysti hyvä, että meillä on suht koht yhteisesti jaettu käsitys niistä keskeisistä käsitteistä, joita käytämme, ja sitä varten tarvitaan määrittelyjä. Nämä määrittelyt on just niitä tyypillisiä, joita me löydämme esimerkiksi tieteellisistä artikkeleista tai niin kuin tämmöisistä katsauksista, jotain alaa järjestelee. Ja siellä niin kuin, silloin on niin kuin tyypillistä se, että tehdään erotteluita suhteessa muihin käsitteisiin. Ja nyt etäopetuksen kohdalla näitä erotteluita just ovat niin kuin monimuoto-opetus, teknologiavälitteinen opetus, myöskin tämmöinen niin kuin, monet muut, joita voidaan ajatella. Samoin sitten semmoinen iso kysymys, jos katsoo tätä kirjallisuutta, niin siellä on semmoinen oikein niin kuin, paha sotku toisaalta suhteessa tähän kysymykseen, että kummasta puhutaan, etäoppimisesta tai etäopetuksesta. Ja näihin liittyy myöskin helposti tämmöisiä niin kuin, opetusfilosofioita tai tämmöisiä pedagogisia filosofioita tai jopa niin kuin ideologioita, mitä halutaan erityisesti näillä käsitteiden käytöllä korostaa, tai sitten ne kytkeytyvät tämmöisiin laajempiin teoreettisiin kysymyksiin. Totakin keskustelua mielestäni voidaan käydä, mutta se tässä tilanteessa menee ehkä hiukan enemmän sen akateemisen viihteen puolelle, ja mä en tiedä kuinka paljon se nyt edistää meidän niin kuin sitä asiaa, mitä tässä ollaan hakemassa. No sitten kun mennään jo paljon konkreettisemmalle puolelle, jos niin kuin ajatellaan, että tässä etsitään määritelmää, jonka avulla nyt ihan tässä omassa niin kuin suomalaisessa koulutuksen kentässä voidaan niin kuin tehdä tämmöisiä rajauksia ja todeta, että okei,
nyt vaikkapa, jos meillä on tämä etäopetuksen koordinaatiohanke, ja sen pitäisi sitten niin kuin jollakin tavalla pystyä määrittelemään, no mitkä hankkeet nyt kuuluvat tämän koordinaation alaan. Tai jos meillä on etäopetukseen kohdistuvaa rahoitusta, niin sitten milloin voidaan todeta, että tämmöistä niin kuin erityistä tukirahoitusta, että onko tämä kysymys sellaista joka nyt sitten voidaan tämmöisen rahoituksen piiriin ottaa. No se poikkeaa tuosta edellisestä sillä tavalla, että tässä niin kuin etsitään paljon käytännöllisempää niin kuin määrittelyä, ja se määrittely ei välttämättä sisällä mitään tällaisia niin kuin koulutusideologisia tai opetusideologisia kysymyksiä, mutta se silti tämän tyyppisen määritelmän, jonka kanssa avulla tehdään esimerkiksi näitä hankkeiden rajauksia, niin sen on syytä olla aika paljon laajempi kuin sitten, tai niin kuin niin, ettei se nyt tarpeettomasti sulje ulkopuolelle mielenkiintoisia toimintoja, jotka saattavat sisältää elementtejä, jotka on sinänsä tähän etäopetuksen piiriin liittyviä. No sitten ehkä se kaikkein niin kuin sanotaan, että se polttavin tarve tässä on se, että kun etäopetus laajenee, ja varsinkin kun etäopetus siirtyy ehkä sieltä niin kuin ylemmiltä kouluasteilta, jossa ne varhaiset kokemukset saatiin sitten kohti perusopetuksen kenttää, niin on ilman muuta selvää, että meidän täytyy nämä säädökset käydä lävitse. Ja säädökset koskevat silloin aika monta asiaa. Tietysti ne koskevat ihan sitä, että miten tämä opetussuunnitelman toteutus tapahtuu. Sitten se koskee tietysti näitä vastuukysymyksiä, millä tavalla hoidetaan tämä vastuu oppilaista erilaisissa tilanteissa. Sitten se koskee tietysti näitä palkkauskysymyksiä, eli miten etäopetus nähdään suhteessa opettajien palkkausjärjestelmiin. Nämä kaikki tekijät tulevat silloin tämmöisiksi kriteereiksi, kun tarkastellaan tätä etäopetuksen määritelmää suhteessa tähän mahdollisen säädöspohjan täsmentämiseen. Siellä nähdäkseni sitten niin kuin on tarkoituksenmukaista se, että tehdään semmoisia niin kuin hyvin selväpiirteisiä ja suhteeseen, ne voi olla niin kuin jossain määrin kapeampiakin ratkaisuja kuin mitä sitten noista edellisistä näkökulmista seuraisi. No, tämä on sillä tavalla nyt vähän hämmentävä tämä alku, että nyt tavallaan niin kuin hyvä viesti on se, että tämä on mielenkiintoinen kenttä, tässä on paljon asioita, joita voidaan pohtia, mutta se huono viesti on se, että en oikein usko, että niin kuin yhteen kaiken kattavaan määritelmään voidaan päästä tai jo edes järkevä pyrkiä, vaan kun määritellään jotakin, niin samalla täytyy määritellä se tarve, mitä tarkoitusta varten tämä määritelmä tehdään. No, etäopetus on asia, joka on tietysti meillä ollut niin kuin esillä hyvin pitkään. Ja siinä mielessä niin kuin kirjallisuudesta voidaan löytää paljonkin määritelmiä. Ja tuossa on nyt koottu tämmöisiä klassisia määritelmiä, jotka oli jo tai niin kuin muutama vuosikymmen sitten ajankohtaisia. Eli kun etäopetusta on aika aktiivisesti tehty koko 1900-luvun ajan, erityisesti aikuiskoulutuksessa, mutta sitten tietyissä maissa, missä on ollut hyvin, niin kuin ihmiset on asuneet hyvin hankalien etäisyyksien päässä, niin myöskin perusopetuksessa on etäopetusta toteutettu. Että se ei niin kuin ilmiönä ole millään tavalla vieras, ja sen vuoksi myöskin niin kuin siitä on paljon kirjallisuutta ja paljon määrittelyitä.
Ja nämä klassiset määritelmät on niin kuin, ehkä siinä mielessä niin kuin nyt hyviä lähtökohtia, että tässä ei heti mennä niin kuin solmuun niiden erilaisten mahdollisten käytössä olevien teknologioiden kanssa, vaan niissä ehkä se niin kuin funktio, mitä tässä ollaan toteuttamassa, nousee enemmän esiin. Ja toisaalta sitten niin kuin, näissäkin on aina niin kuin kytkentä vähän sen tyyppiseen ympäristöön, missä niitä määrittelyitä on tehty ja silloin osa noista klassisista määritelmistä, joita löytyy, niin on sen kaltaisia, että ne sisältää elementtejä, joita ei ehkä nyt sitten meidän tekemässämme määrittelyssä niinkään tarvita. No, jos mennään nyt sitten vielä tästä eteenpäin, niin nyt tämä teknologinen kehitys tietysti heijastuu hyvin voimakkaasti tähän keskusteluun. Eli kun vuonna 1980 oli koottu nuo äskeiset määritelmät Giganin artikkeliin, kun monista lähteistä siitä 70-luvulta lähinnä, niin niissä ei vielä niin kuin näkynyt tämä teknologian muutos niin voimakkaasti kuin mitä sitten sen jälkeen alkoi tapahtua. Ja oikeastaan se teknologinen muutos on jakautunut sillä tavalla kahteen vaiheeseen, että ensin se oli nimenomaan muutosta, joka vaikutti siihen, että tätä samaa etäopetusta, jota ennen tehtiin, alettiin sitten ikään kuin välittää uusin menetelmin, teknisesti kehittynein välinein, esimerkiksi videokonferenssilla tai sitten muuten tietokoneverkkojen tai näiden tietoverkkojen kautta eri välineille, ja se välineet rikastui. Mutta nyt se seuraava askel oli se, että itse asiassa tämä koko ajatus tällaisesta niin kuin, yksisuuntaisesta tiedon välittämistä jonkun välineen kautta niin kuin haastettiin aika paljon, eli että tässä on niin kuin nyt ensinnäkin se on hyvin paljon interaktiivisempaa, voi olla tämä etäopetus, koska meillä nämä välineet tekee sen mahdolliseksi. Ja sitten kysymys, tavallaan myöskin niin kuin se ajatus etäopetuksesta vain tällaisena yhtenä organisoituna kokonaisuutena, jonka joku on etukäteen suunnitellut ja toteuttaa, niin tavallaan tuli vähän niin kuin kritiikin kohteeksi, että hetkinen, tässä tapahtuu erilaista, niin kuin hyvin hajautunutta opiskeluprosessia, jossa niin kuin vain yhtenä komponenttina voi olla tämmöinen organisoitu tilanne, jota joku opettaja kontrolloi ja ohjaa, ja sen jälkeen niin kuin opiskelijat voivat toteuttaa erilaisia projekteja, joissa he käyttävät tätä teknologiaa ja erilaisia niin kuin etälähteitä hyväkseen työskentelyssään. Ja sitten myöskin tähän ikään kuin tähän etäoppimisen määritelmiin on tullut mukaan se, että nämä erilaiset esimerkiksi tietoverkoissa tapahtuvat työskentelytavat on sellaisia, että niissä tapahtuu paljon sellaista alun alkaen ei tarkoituksellista oppimista. Ollaan tekemässä jotain ihan muuta ja sitten löydetään kiinnostavia asioita ja lähteitä ja sitten niistä löydetään niin kuin semmoista uutta tietoa ja ne inspiroi oppimista. Eli että tämä niin kuin yleisempi etäoppimisen termi, mikä minusta on kyllä vähän pöhkötermi, että ei välttämättä sitä nyt niinkään tarvittaisi, niin se on hyvin voimakkaasti niin kuin ikään kuin hajautunut käsiin nyt tämän teknologisen
kehityksen kautta tällaisiksi hyvin niin kuin eritasoisiksi prosesseiksi. Mutta nyt kun me ollaan luomassa tai miettimässä sellaista määritelmää, joka nyt sitten palvelisi ehkä niitä erityisesti niitä kahta jälkimmäistä tavoitetta sitä ensimmäiseltä kalvolta, niin pääpaino varmaan on juuri tämmöistä tavoitteelliseen opetukseen perustuvista tilanteista, ja niin kuin, se voidaan ottaa määritelmän lähtökohdaksi. Mutta se ei siinä, sitten niin kuin eli tavallaan nyt, että nämä muut tasot tässä ensimmäisessä jaottelussa, ne jäävät ikään kuin tämän käsitteen määrittelyn ulkopuolelle. Ne ovat sitten niitä etäoppimisen piirteitä, joissa se tavoitteellinen opetus ja jonkun opetussuunnitelman mukaisesti organisoitu opetus ei ole välttämättä niin kuin, mukana ollenkaan. Mutta sitten ihan oma kysymyksensä, jota meidän tässä keskustelussa täytyy käsitellä, on se, että miten nämä erilaiset teknologiat tässä pitäisi ottaa huomioon. Niillä on niin tärkeää merkitystä molemmista niistä tavoitteista, mitä siinä ensimmäisellä kalvolla, niistä konkreettisista tavoitteista, mitä esitin, eli että erilaisten projektien määrittelyssä ne projektit voi olla hyvinkin erilaisia riippuen siitä, minkä tyyppisiin teknologisiin ratkaisuihin ne nojautuvat. Ja sitten tässä säädöspohjaa mietittäessä esimerkiksi ihan opettajien palkkauskysymysten kohdalla, niin se, että tavanomainen oppitunti, joka pidetään, niin se myöskin on videovälitteisesti jossain muualla nähtävissä, edustaa toista ääripäätä, ja toista ääripäätä edustaa se, että luodaan kokonaan etäopetuksen tarpeisiin johonkin oppimisalustalle sellainen kokonaisuus, jolla sitä samaa sisältöä opetetaan. On ihan ymmärrettävää, että nämä on luonteeltaan hyvin erilaisia tilanteita, ja myöskin niin kuin, opettajien palkkaussäädöksissä tai palkkausten määrittelyssä ne täytyy niin kuin ottaa huomioon, että on hyvin erilaisia nämä tilanteet. No sitten voin kuvitella, että myöskin niin kuin nämä teknologiset, tämmöiset hyvinkin niin kuin vahvasti toisistaan poikkeavat teknologiset ratkaisut etäopetuksen toteutukseen, ne heijastuu myöskin siihen, että miten me määrittelemme sitä, että minkälaista se opetus siellä perusopetusvaiheessa voi olla. Mutta jätän tämän tässä vaiheessa tarkoituksellisesti näin yleiselle tasolle, että saadaan niin kuin tämä keskustelu pysymään riittävän avoimena näin alussa, koska se on parempi, että alussa kartoitetaan sitä vähän avoimemmin ja sitten niin kuin fokusoidutaan sen jälkeen. Okei. Selvä. Kiitoksia alustuksesta. Meidän oma ääni. Selvä. Kiitoksia Erno Yritän nyt sulkea alustuksesta. Meidän oma ääni kiertää. Onko kaikilla mikit mykistettyinä? On. No nyt ei kierrä. Hyvä. Eli kiitoksia hyvästä alustuksesta. Kuten huomasimme, niin tässä on aika monenlaista mietittävää. Ja Erno tuossa alussa laitoit, että joudut poistumaan kello 14. Niin ajattelin, että voitaisiin tehdä niin, että käytäisiin tässä ensimmäisen puolen tunnin aikana läpi semmoisia kommentteja, mihin nyt Erno Lehtinen voisi vastata. Ja katsotaan sitten lopussa vähän sitä yhteenvetoa. Eli haluaako panelistit siellä viittaamalla vai käydäänkö ihan järjestyksessä läpi? Selvä, mennään ihan järjestyksessä, kun kukaan ei ehtinyt kommentoida yhtään mitään. Eli Kaisa, saat aloittaa, ole hyvä. Kiitoksia.
Ja kiitos Erno mielenkiintoisesta alustuksesta. Mä oikeastaan heittäisin tähän pikkasen provosoivan kommentin, että tarvitaanko me, juridisesti varmasti tarvitaan erityyppisiä määrittelyjä, mutta eikö oppiminen ole oppimista joka tapauksessa? Tarvitaanko me siihen sitä etälisää nykymaailmassa enää, kun nykyvälineet ei sido edes koneen ääreen välttämättä, se kone vaan kulkee mukana tarvittaessa, niin meidän pitäisi puhua vain oppimisesta ylipäätäänkin. Tämä kysymyksenä ja heittona. Selvä. Kiitoksia professori Lehtinen. Opetus- ja kulttuuriministeriön näkökulmasta allekirjoittanutta kiinnosti nimenomaan tämä tulevaisuusperspektiivi, minkä tyyppistä oppiminen tulee olemaan, niin tässä tämä tavoiteoppimisen ja näiden eri näkökulmien huomioiminen on minusta tavallaan keskeistä. Sitten mitä tuli näihin määrittelykysymyksiin ja muihin, niin lähtökohtana tietenkään meillä nyt on edelleenkin vielä sama perusopetuslaki voimassa ja sillä käsitteistöllä siitä oleva tulkintakirjallisuus myös sitten, mitä ansiokkaasti myös tässä paneelissa instituutit ovat niin sitten varmaan pohtineet, niin enemmänkin sitten sieltä, että mikäkin on, niin on myös merkittävää ja siinä mielessä niin nämä rajanveto-ongelmat, niin teknologia kehittyy koko ajan ja on monenlaisia erilaisia tapauksia sitten myös olemassa, mutta noin niin lähtökohtaisesti niin edelleenkin perusopetuslaki on edelleenkin voimassa siltä osin, kun siinä ei ole mitään merkittäviä muutoksia tullut. Mutta nämä tulevaisuusperspektiivit olivat tuossa niin kuin allekirjoittajia kiinnosti kyllä. Joo, kiitoksia esityksestä. Tosiaan mä ehkä vähän samalla tavalla ajattelen kuin tuo Kaisa, että mihin sitä määritelmää oikein tarvitaan. Tietysti itse tämä lainsäädännöllistä määritelmää joutunut tietysti eniten pohtimaan, ja kyllähän siihen liittyy se niin kuin iso koulutuspoliittinen kysymys, että kun nykyinen perusopetuslaki ei mahdollista etäopetusta oppivelvollisuusikäisillä. Ja nyt sitten tämä aika ajoin aina tulee esille, että pitäisikö mahdollistaa. Mutta että silloin 90-luvun puolivälissä, kun näitä säännöksiä mietittiin, niin silloin oli kyllä vahvasti se näkemys, että se koulussa tapahtuva oppiminen, ryhmässä tapahtuva oppiminen, kasvatus, muu mikä siellä sitten koulun turvallisessa ympäristössä tapahtuu, että se on se tapa, jolla Suomessa järjestetään oppivelvollisuusikäisten opetus. Ja sitten säädeltiin, että muiden kuin oppivelvollisuusikäisten opetus voidaan perusopetuksessa järjestää myös etäopetuksena. Totta kai tässä määrittelyssä ja tarkastelukulmassa on tärkeää, niin kun, että mikä on etäopetusta. Ja siitähän nyt on sitten näitä tulkintoja, että kun opetus tapahtuu tai kun opetusta seurataan tilanteessa ryhmässä valvottuna, niin silloin vaikka opetus tuleekin videovälitteisenä tai muuten, niin se ei ole oikeudellisessa mielessä etäopetusta. Vaikka taas jossain muusta näkökannasta, niin se on vaikkapa sen opettajan, joka sen opetuksen antaa, niin hänen näkökulmastaan se on etäopetusta, mutta oppilaiden näkökulmasta ei. Samoin jos sanoo, että toisen asteen koulutuksessa meillä pitäisi etukäteen opiskelijoille ilmoittaa, missä muodossa koulutus järjestetään, ja vuosisuunnitelmaan pitäisi kirjata, että milloin opetus on etäopetusta, milloin monimuoto-opetusta, milloin lähiopetusta, ja tämän suunnittelun ja tavallaan sen opiskelijoiden, voisi sanoa, kuluttajasuojan tai oikeusturvan kannalta, niin on tärkeää, että sitten on määritelty, että joku jakso, vaikka että on kirjattu suunnitelmaan, että se toteutetaan kokonaan etäopetuksena. Mutta noin muuten sitten menemättä tuonne virkaehtosopimuspuolelle, niin en niin kuin näkisi, että miksi meillä tarvitsisi olla niin täsmällinen määrittely tälle asialle, että
teknologiat kehittyy ja tavat kehittyy siinä mielessä niin pitää aina kysyä, että mitä määritelmällä saavutetaan. Niina, olisiko sinulla vielä Joo, kiitos. tässä vaiheessa kommenttia? Eli kuuluuko? Kyllä kuuluu. Olisin ihan samaa mieltä Kaisan ja Matin kanssa, ja itse asiassa Ernokinhan tässä kyseenalaisti sen, että tarvitaanko määritelmää ja haki siihen niitä eri näkökulmia, että jos sitä määritelmää tehdään, niin mä lisäisin siihen Ernon listaan, että tavoitteellinen opetus vai oppijan itsenäinen kokeilu vai teknologiasovellusta lähtökohta, niin myös sen, että puhutaanko me oppivelvollisuusopetuksesta vai sitten muusta opetuksesta, niin vaikuttaa siihen määritelmään, että kuten Matti hyvin toi esille, niin niillä oppivelvollisilla on mahdollisuus valita, suorittavatko he oppivelvollisuutensa käymällä koulua, joilla heillä on sitten myös läsnäolovelvollisuus ja luvattomasta poissaolosta sitten opettajilla on velvollisuus siihen puuttua sun muuta, niin semmoista täydellistä määritelmää, joka kattaa nämä kaikki, jos haetaan, niin voi olla hankala sitä saada sopimaan tähän perusopetuksen puoleen. Mutta jos me luotetaan siihen, että meillä on tunnetusti erittäin korkeasti koulutetut opettajat ja heidän koulutuksessaan otetaan huomioon sitten tämä tieto- ja viestintätekniikan käyttö ja interaktiiviset opetusmenetelmät, niin he didaktisen vapautensa puolesta sitten osaavat oppilaiden, opiskelijoiden ikäkehitystaso, kyseinen aihe, niin kyllä valita sen parhaan menetelmän. Et meillä on aikaisemminkin jo katsottu telkkarista, silloin kun oli mustavalkoisia, niin opetusohjelmia ja siellä opettajajohtoisesti niitä sitten pienten lasten kanssa. Ja mä tiedän, että nyt jo toisella asteella ja korkealla asteella, niin meillä on hyvin monimuotoisia etäopetuksen malleja, että ei se, että määritelmä on puuttunut tai on vaihteleva, niin ole aiheuttanut mun mielestä mitään käytännön ongelmia, miksi sitten olisi niin kuin Okei, kiitos Nina. Kaisa viittasi, saat lyhyen kommentin ennen kuin Ernolle annetaan puheenvuoro. Joo, mä olisin lisännyt tuohon äskeisiin kommentteihin sen, että tässähän tullaan sitten aika nopeasti siihen arviointikysymykseen myöskin, että jos opetus järjestetään niin sanotusti etäopetuksena, niin miten se arvioidaan ja minkälaisia arviointimenetelmiä me pystytään kehittämään etänä verkkoa hyödyntäen sitten, että ei tarvitse edes siinä vaiheessa, kun tulee niin sanottu koevaihe, niin liikuksia siitä koneen äärestä minnekään. Selvä. Erno, nyt kuulit panelistien kommentteja, mitä ajatuksia herätti. No, Tarvitaanko me edes koko määritelmää? Nämähän oli vähän sitä mieltä, että ei mitään määritelmää tarvita. Siitä, että mihin sitä sitten tarvittaisiin ja on niin kuin periaatteessa vaihtoehtoja, mihin tarvitaan. Ja se ensimmäinen kohta on tietysti semmoista, joka on sitä yleistä keskustelua, mitä joka alalla käydään, jossa etsitään vähän niin kuin yhteistä mieltä, kun jostakin asiasta puhutaan. Mutta Kaisen kanssa olen ihan samaa mieltä, mä siihen viittasinkin, totesin, että minusta nämä etuliitteet oppimisen edessä on ihan turhia, että ne on ollut alusta saakka nimittäin ihan turhia, kun on pistetty e-oppimista ja m-oppimista ja vaikka mitä oppimista, koska se oppiminen on oppimista ja se on aina ollut samaaikaisesti sekä lähellä olevien kokemusten että etäällä olevien kokemusten tai etäällä sijaitsevien materiaalien niin kuin vaikutuksessa tapahtuvaa ja nämä on enemmän tämmöisiä markkinointitermejä kuin mitä varsinaisia. Niillä ei ole niin kuin tieteellistä perustaa sinänsä semmoisille niin kuin määrittelyille. Mutta toi keskustelu siitä, että mitä nämä käytännön järjestelyt meillä ovat, joita Matti tuossa avasi, niin ne on ehkä semmoisia, minkä vuoksi nyt tämä keskustelu kannattaa tässä
tässä käydä, ehkä kysymällä juuri siitä näkökulmasta, että jos katsotaan mitä nyt opetusmenetelmien kehittämisessä tapahtuu ja minkälaisia ikään kuin tarpeita avata perinteistä tapaa toteuttaa koulutus uudenlaisilla menetelmillä tapahtuvaksi, niin missä sitten tulevat nykysäädökset vastaan ja sen jälkeen voidaan kysyä se, että nyt kumpi on tarkoituksenmukaisempaa rajoittaa sellaisten menetelmien käyttöä tai sitten vaihtaa säädöksiä. Useissa tapauksissa varmaan on niin, että olemassa olevat säädökset on hyvin pohdittu ja niiden puitteissa voidaan asia hyvin hoitaa. Esimerkiksi just se, että perusopetuksessa niin kun pääpaino on sillä ajattelulla, että lapset ovat siinä yhteisössä ja että työskentely tapahtuu valvotussa tilassa, niin ei siitä tietysti ihan kevyin perustein kannata lähteä niin kuin siitä eteenpäin tai siitä luopumaan. Mutta tämä voisi ehkä olla se näkökulma nyt sen tarpeen määrittelyä, että mihin sitä määrittelyä tarvitaan, niin katsoa, että onko meillä nyt tällä hetkellä ristiriitaa sen välillä, että mikä olisi mahdollista tehdä ja mikä olisi itse asiassa toivottavaa tehdä ja sitten mikä nykyisten määrittelyjen puitteissa on sallittu. Tämän verran tähän. Hei. Kukas panelisteista? Hei. Kukas panelisteista haluaa seuraavaksi kopin? Saa viitata ihan perinteisestikin luokkaviittauksella. Tai laittaa tuon viittaus. Matti, ole hyvä. Mä oikeastaan kysyisin, että onko nyt tullut esille jotain sellaisia tilanteita tai onko panelisteilla tietoa, missä nyt on ollut erityisen niin kuin epäselvää, että onko tämä nyt sallittu opetusmuoto, vaikkapa nyt oppivelvollisuusikäisten opetuksessa, että mitä tällaisia esimerkkejä, että tämä tämmöinen videovälitteinen opetus, mun mielestä sitä on hyviä kokemuksia ja sitä paljon käytetään, mutta juuri se reunaehto, että se tapahtuu koulussa. Että tietysti tämä keskustelu on monesti liittynyt pitkiin koulumatkoihin ja kyläkoulujen lakkauttamiseen ja muuhun. Ja ainakaan itse en niin kuin sitä kehitystä haluaisi nähdä, että syrjäseudulla, missä matkat on pitkät, niin sitten oppilaat jäisivätkin kotiin ja vain tietokoneen välityksellä esimerkiksi opiskelisivat. Mutta että jotain käytännön esimerkkejä, niin ehkä sitten olisi helpompi tarttua niihin ja käydä sitä keskustelua. No itse voisin sanoa sen verran, kun olen näissä asioissa kiertänyt eri puolilla maata, niin aina välillä kyseenalaistetaan tämä termi etäopetus, varsinkin peruskoulun puolella, että eihän siellä voi etäopettaa. Että se ei ole sallittua, mutta sehän nyt tavallaan tai on sallittua. Mutta oikeastaan se, kun me lähdettiin miettimään määritelmää tähän koordinointihankkeelle, meidän piti jollakin tavalla määritellä etäopetus. Ja silloin tehtiin just Turun yliopiston kanssa yhteistyötä myös ja mietittiin, että etäopetus tässä hankkeessa tarkoittaa kaikkea sitä opetusta, jolloin opettaja ja oppilas ovat fyysisesti eri paikassa. Se vuorovaikutus voi tapahtua samanaikaisesti tai eriaikaisesti. Ja sitten silloin päätettiin, että pidetään tämä määritelmä ja lähdetään sitten muuttamaan ja muokkaamaan sitä, mikäli tarvetta tulee. No nyt jos me otetaan laajasti nämä kaikki välineet mukaan, me voidaan ajatella, että etänä voidaan opettaa, käytetään me sosiaalisen median välineitä, verkkokokousohjelmia, onko tallenteet niitä, eli mitä kaikkea etäopetus pitää sisällään. Pitääkö se nämä kaikki vai pitääkö se niistä vaan jotakin? Ja just se, että kuinka paljon etäopetuksessa, että onko se sitten sellaista opetusta, joka kuitenkin on vuorovaikutteista jollakin tavalla. Minun mielestäni on.
Eli että se palaute tulee. Sitten mennään itseopiskelun puolelle, jos käydään vaan tenttimässä. Vai onko sekin etäopetusta? Et näistä on vähän, ja sitten tämä määritelmä myös hajoaa ehkä siinä kohtaa, kun me puhutaan yleissivistävän opetuksen puolella tai mennään sitten tuonne korkeakoulupuolelle. Ja sitten yksi vielä tähän sekoittava on, että jotkut on sitä mieltä, että pitäisi puhua etä- ja verkko-opetuksesta. Miten se verkko-opetus sitten nivoutuu tähän? Tämä on ihan sen takia, että tässä on tullut erilaista viestiä. Ja kuitenkin jonkunlaisen, sanoisiko, vaikka me virallisesti löydettäisi mitään eikä semmoista määritelmää, niin joku semmoinen, onko se hyvä tämä, mikä meillä on nykyisin, mennäänkö me sillä vai lähdetäänkö me hakemaan jotain uutta? Niina viittasit, ole hyvä. Siellä on Kaisan viittausmerkintä näkyy tänne mulle, joka on ollut kauemmin, mutta kiitos, kysyn tähän väliin. Eli mun mielestä nyt siinä teidän hankkeessa otettiin huomioon myös se, että perusopetuksen osalta se tapahtuu niin, että siellä on se opettaja läsnä, vaikka sitten käytettäisiin näitä erinäköisiä alustoja tai sosiaalista mediaa tai sitten tänään tyylistä opetusta, kun meillä tässä nyt on menossa. Ja se on niin kuin tosi tärkeää. Et mä edelleen niin kuin korostaisin sitä, että tuolla kysytäänkin, että voiko vaikka Moodle-tehtävien tekeminen kotona kotitehtävänä olla siis kotitehtävien tekoa vai onko se sitten etäopetusta, niin mun mielestä ei ole niin tärkeää, että käytetäänkö nyt sanaa etäopetus, jos puhutaan tästä perusopetuksesta, vaan se, että se on tapahtunut siellä koulussa, oppilas on ollut siellä läsnä ja hänellä on oikeus opetussuunnitelman mukaiseen opetukseen, jota opettaja kelpoinen antaa ja sitten tämä opettaja valitsee ne eri tavat ja metodit ja välineet. Ei. Kaisa, oliko sulla vanha viittaus vai oliko uusi? Oli vanha viittaus, mutta voin hyödyntää senkin, kun kerran ääneen pääsen. Eli kysäisen tuosta samalla sitä, minkä heitin tuonne chattiinkin, että miten suhtaudutaan koulun järjestämiin kerhoihin, että voiko niitä pitää etänä. Tässähän on ollut hiukan sellaista näkökulmaa, että se ei ehkä olisi luvallista, että lapsi, joka on kotona yksin vanhempien ollessa töissä, osallistuisi verkon kautta koulun järjestämään kerhoon. Ja onko niin, että on parempi, että se lapsi menee sinne ostoskeskukseen viettämään aikaansa vai se, että hän opiskelisi siinä kerhossa vaikkakin yksin ilman minkäänlaista valvontaa, niin asioita. Nyt mun on pakko sanoa heti tähän, että Kaisa, me selvitettiin tätä silloin teiltä. En muista keneltä kysyttiin ja vastaus oli se, että etäkerhoon voi osallistua kotoa käsin, kun on huoltajan suostumus siihen. Että se ei ole enää koulun varsinaista toimintaa. Näin ollaan toimittu. En tiedä, onko tulkinta oikein. Se oli silloinen vastaus. Mutta mitäs muuta? Sieltä hei, mäkin tuossa puhuin aikaisemmin, että etäosallistujat voi laittaa chattiin. Kaikkihan me ollaan etäosallistujia. Mä jotenkin tajusin, että mä itse koen, että me, jotka näymme tässä ruudulla, olemme lähiosallistujia ja sitten joiden kuva ei näy, ovat etäosallistujia. Mutta oikeasti hei, laittakaa kysymyksiä, mitä tulee mieleen. Mitä sitten? Aki, mitä ajatuksia herännyt? Selvä, kiitoksia puheenvuorosta. Tietenkin tässä aika monelta puolelta niin kolkotellaan tätä asiaa, mutta kyllä lähiopetuksesta lähdetään liikkeelle ja voimassa olevasta perusopetuslaista. Tässä mihin Matti Lahtinen viittasi myös, niin siinä ei ole tapahtunut nyt kummempia ikään kuin muutoksia, onko jotakin nyt sitten erityistä, ei ole ainakaan tähän kantautunut
mitä näitä kokeiluja me ollaan ihan vaan niin vähän etäämmältä seurattu tai mitä kaikkea on nyt sitten näkynyt. Ja eli lukiokoulutus on tietenkin ollut meillä lähempänä tarkastelussa ja sen suhteen sitä onkin hieman tarkemmin sitten jo säännelty. Mutta tässä on juuri tämä määritelmä ja sitten mikä on se voimassa oleva perusopetuslaki, jonka mukaan mennään, niin edelleenkin myös kysymys on juuri, että mistä onko jotakin, että ei tällä hetkellä järkään ole heti tullut mieleen mitään sellaista niin isompaa tarvetta, että lähiopetuksesta lähdetään ja se toteutuu niin mahdollisimman tavallaan lähellä siinä, että eikä se ihan isompaa vielä tähän mennessä, mutta mielellään kuuntelen myös muidenkin kommentteja, että minkälaisia kokemuksia tai muuta on ollut. Okei, kiitos Aki, jo huomaan. Aki, sulla on äänessä siellä jotakin ylimääräistä särinää, mitä ei ollut 2 tuntia tai jo kohta 3 tuntia sitten, että se on tullut tässä matkan varrella. Ensin oli Nina ja sitten Matti. Kiitos. Tuosta mitä Aki äsken puhui tästä lähiopetuksesta, niin siihen haluaisin tämän toisen asteen osalta todeta, että nythän on niin, että hurjan monta oppituntia lähiopetusta sieltä on vähennetty näiltä oppilailta ja me ollaan erittäin huolestuneita siitä tämän syrjäytymisen näkökulmasta, että varsinkin sellaiset nuoret, jotka täällä toisella asteella on, erityisesti siellä ammatillisella puolella, mutta myös lukiossa, jotka ei välttämättä omaa sitä hirveätä opiskeluaktiivisuutta ja sellaista halua kirjoihin, tietoon, sun muuhun perehtyä, tapahtuu se sitten tietokonevälitteisesti tai ihan perinteisesti, niin heillä on se vaara, mikäli sitten näitä lähiopetustunteja vähennetään niin, että sieltä se opettaja, joka sitten motivaattorina ja innostajana, aktivoivajana toimii, niin he jää sitten siitä paitsi. Et meillä on huonoja kokemuksia siitä, jos on ollut näitä lomautuksia ja sitten toiselta asteelta on muutamaksi viikoksi todettu, että ei opetusta ole ollenkaan, niin siellä on moni opiskelija jäänyt sen jälkeen enää tulematta lainkaan koko oppilaitokseen, johtuen just siitä, että se säännöllisyys ja rytmi on jäänyt puuttumaan. Et vaikka siellä toisella asteella tämä on vapaampaa ja etäopetus on hyvinkin mahdollista, niin siinä on tämän syrjäytymisen osalta suuret riskit, että osalle se ei oppilaista tai opiskelijoista toisella asteella sovi. Ja sen johdosta niin mun mielestä pitäisi sielläkin tätä opettajan ääntä kuulla ennen kuin opetuksen tai koulutuksen järjestäjä lähtee sitten päättämään, että joku kurssi tehdään kokonaan etäopetuksena tai kuinka paljon sitten itseopiskelua etäopetusta ylipäätään näille opiskelijoille laitetaan. Et siellä on näitä. Selvä, kiitos Nina. Sitten Matille ja sen jälkeen annetaan Ernolle ennen kuin hän joutuu poistumaan. Ehkä tuohon Niinan puheenvuoroon jatkona vielä se, että nyt tietysti koulutustakuu on tämmöinen kaikkien huulilla ja tietysti hieno asia ja tavoitteet, mutta tietysti se on hyvä tiedostaa, että pelkän koulutuspaikan niin kuin varaaminen ei riitä, vaan että todella pidetään huolta sitten, että nuori kykenee sitten opinnoissaan etenemään ja ei tule niitä keskeytyksiä, että tämäkään uudistus niin kuin ei saa jäädä niin kuin puolitiehen tai vajaaksi, vaan todella mietitään, että mikä on niin kuin soveliaan keino kenenkin opetukseen. Ja valitettavasti toisen asteen koulutuksessa välillä tulee vastaan sitä, että asioista, esimerkiksi tästä järjestämismuodosta, etäopetuksesta tai monimuoto-opetuksesta ei ole päätetty selkeästi, että siitä pitää niin kuin päättää, mitkä jaksot toteutetaan etäopetuksena ja siitä tulee ilmoittaa etukäteen, että miten menetellään, että se ei saa tulla niin kuin yllätyksenä.
Mutta tuossa aikaisemmin oli jotain muutamia kysymyksiä ja yhdyn kyllä siihen näkemykseen, että kerhotoiminta voi olla etäkerhona ja tämmöinen huoltajan suostumuksen hankkiminen on ihan se on niin kuin välttämätöntä. Ja toinen sitten se, että kotitehtäviä voidaan verkossa ja etänä suorittaa, että siihen ei ole mitään estettä. Joo, eli tosiaan joudun nyt 5 minuutin päästä siirtymään toiseen Kiitos Matti. Eeron tässä kohtaa. Kanssa, jo liittyy tähän meidän koulutustiliselvityshankkeeseen. Ollaan viimeistelemässä sitä esitystämme selvityshenkilöinä ja siihen liittyy tämmöinen aikamoisia teknisiä kysymyksiä. Mutta tähän jos palataan nyt tähän etäopetuksen määrittelykysymykseen, niin mun käsittääkseni olisi varmaan ihan järkevää se, että nyt niin kun, nämä hankkeet, jotka tässä pyörivät tällä alueella, niin voisivat koota sellaisia tilanteita, joissa nyt on juuri tällaista epäselvyyttä, jota Matti tuossa on tuonut esille. Se on yksi osa sitten toisaalta niin kuin, näiden opettajan ajan käyttöön ja palkkaukseen liittyviä semmoisia niin kuin jännitetilanteita tai vaikeuksia. Voi olla myöskin, ainakin yliopistomaailmassa ne oli erittäin suuria silloin, kun me aloitettiin tällaisten verkkoympäristöjen aktiivista käyttöä opetuksessa. Se oli niin epäselvä, miten se opettajien työvelvollisuudessa sitten nämä erilaiset uudet muodot otetaan huomioon. Mutta joka tapauksessa tämä menisi paljon paremmin varmasti eteenpäin koko ajatus nyt tämmöisten konkreettisten tilanteiden kautta, jolloin myöskin siitä selviäisi se, että onko jotain säädösten korjaamisen tarvetta. Totta kai siis se muutos, jos ajatellaan nyt tätä ympäristöä, missä me elämme, on ollut niin suuri, että tämmöinen niin kuin, tavallaan tsekkaus ja päivitys tämmöisenkin asian suhteen on tavattoman tärkeä aika ajoin tehdä. Se ei välttämättä johda muutoksiin, mutta se semmoinen perusteellinen läpikäynti, että miltä tilanne näyttää. Mutta jos sitä vaan niin kuin kirjoituspöytähommana, tai tämä nyt ei ole kirjoituspöytähommaa, vaan se on niin kuin etävideoneuvotteluhommana ilman niitä konkreettisia kysymyksiä lähdetään käsittelemään, niin minusta se voi jäädä vähän niin kuin tyhjän päälle. Et parempi olisi kerätä niitä mahdollisia niin kuin tämmöisiä konfliktitilanteita tai sellaisia tilanteita, jossa oli suunnitelmia tehdä jotakin niin kuin innovatiivista ja sitten todettiin, että se ei olekaan mahdollista, jolloin silloin niitä voisi käydä lävitse, että pitäisikö sen olla mahdollista tai oliko se nyt vain niin kuin lasten suojelua ihan oikein, että sitä ei voitukaan tehdä sillä tavalla kuin haluttiin. Mutta toivon, että keskustelu tästäkin nyt sitten niin kuin jatkuu ja sitten mahdollisesti seuraa tämmöisiä konkreettisia toimenpiteitä, mutta mulla ei ole itselleni tullut sellaista käsitystä, että nyt olisi joku niin kuin huutava tarve saada joku semmoinen yleismäärittely, että kyllä niitä on ihan riittävästi ja niistä voidaan aina tilanteen mukaan ottaa sitten sopiva. Mutta tämä käytännön puoli. Sen verran tähän ihan lopuksi. Eli pitäisi varmaan koostaa, että meillä olisi aina kun käydään tuo kiertämässä. Eli sen verran tähän ihan lopuksi. Eli pitäisi varmaan koostaa, että meillä olisi aina kun käydään tuo kiertämässä. Laita kiitos mikrofonin hetkeksi kiinni. Ääni tulee takaisin. Niin sen verran, että jos me tehdäänkin niin, että me kun käydään ensi vuosi aktiivisesti kierretään ympäri valtakuntaa, niin meillä olisi semmoinen 5-10 erilaista määritelmää. Ja sitten jos se ensimmäinen ei kelpaa sille yleisölle tai jollekin henkilölle, niin me napataan seuraava. Että entäs tämä, kävisikö tämä? Se on ihan, mä oon ihan samaa mieltä, että se mikä meillä on nyt on ihan ok, mutta sitten tulee vaan semmoinen olo, että kun nimenomaan tulee nämä sosiaalisen median välineet ja kaikki, että no onko kaikki sitten etäopetusta, joka tapahtuu etäällä? Ja minkä verran se vuorovaikutteisuus sitten määrittää sitä. Et se voi tosiaan olla, että ei me tarvita sen kummosempaa, mutta tämä nousee esille, että ei se etäopetus ole. Mutta Erno, kiitos sinulle kovasti, päästämme sinut verorahojen ja minkä ääreen. Ja me jatketaan tässä hetken aikaa ja laitan sitten kyllä viestiä, että missä jatkamme, jos näemme sen tarpeelliseksi. Eli kiitoksia. Kiitos.
Nina siellä viittasit, oliko? Joo, kiitos. Eli lähinnä siihen, että kannattaisin enemmän tätä Eeron esitystä siitä, että kootaan niitä ongelmatapauksia tai konkreettisia tilanteita, joissa on tullut epäselvyyttä, että voidaanko niin toimia. En niinkään sitä, että kiertäisitte tuolla kentällä ja tarjoaisitte useita eri määritelmiä, koska mun mielestä me ollaan aika hyvin päästy yhteisymmärrykseen siitä, että ei sinänsä tällaiselle määritelmälle ole tarvetta, että oppiminen on oppimista, tapahtuu se sitten millä tavalla tahansa, mutta jos liittyy epäselvyyttä siihen, onko se Joo. Aki, ole hyvä. Hyvä, kiitos. Perusopetuksen osalta, niin tässähän on siinä mielessä huomioitava kyllä se, että on hieman järeämpi tämä perusoikeusopetuksen ja monella muulla, että se perusoikeudellinen lähtökohta ja sitten siitä saadaan velvollisuudet, niin millä tavalla ne toteutuvat, niin on varmaan niin yksi keskeinen huomioitava seikka kyllä, että siinä mielessä siitä näkökulmasta niin mielestäni on ihan niin kuin tavallaan ensisijaisesti lähdettävä liikkeelle, että millä tavalla ne perusoikeudet ja velvollisuudet voivat niin kuin toteutua ja niitä ei voi vaarantaa niin lähtökohtaisesti. Tämän niin tekijän niin kuin, tai seikan nostin hieman niin haluaisin nostaa tässä esiin, että sen sijaan, että ehkä voidaan, että lähtöisi vertaamaan ihan suoraan eri kunnissa. Selvä, kiitoksia Aki. Miten se yleisö, jolla ei ole puheoikeutta, niin he ovat kovasti hiljaisia. Tämä on niin tyhjentävää tämä paneelikeskustelu, että vaikka tämä on, kuten huomaatte, tämä on erittäin rauhallista. Usein paneelikeskustelussa jokainen yrittää melkein repiä mikrofonin toisiltaan, jotta saisi suuvuoroa, mutta tässä tämä etenee hitaasti ja rauhallisesti. Eli laittakaa kysymyksiä nyt ihmeessä, nyt pääsette kysymään asiantuntijoilta. Jos jotakin herää, niin kannattaa hyödyntää tilanne. Mutta mitä mieltä olette sitten siitä, kun ihan oikeasti tähän törmätään, se tulee enemmän siellä lukiopuolella ja korkeammalla sanotaan, että verkko-opetus pitäisi määritellä erikseen, että pitäisi olla etä- ja verkko-opetus. Osa on sitä mieltä, että verkko-opetus ei ole etäopetusta. Ja muutenkin, mitä mieltä te olette siitä, että mitä kaikkea, siis kuuluuko nämä kaikki välineet etäopetukseen? Tuossa on ihan samaa mieltä, että ei me oikeastaan niitä keissejä ole kertoa, että mistä olisi kyseenalaistettu niin, että toimiiko ihmiset väärin. Vaan just se, että kun me mennään ja sanotaan, että okei, me ollaan etäopetuksen koordinointihanke, tultiin puhumaan teille etäopetuksesta. Mistä me mennään puhumaan, kun me mennään puhumaan etäopetuksesta? Siellä on paljon paikkoja, jos on ikinä etäopetusta sen enempää käytetty. Niin tämmöisiä itse tässä peilaan koko aika siihen, että mitä on kentällä tullut vastaan. Kaisa, viittasit, olla hyvä. Kiitos. Joo, mä tartuin heti tuohon täkyyn tästä verkko-opetuksesta. Mä en yhtään ymmärrä sitä, että miksi pitää määritellä sen välineen kautta. Sitten on erikseen puhelinopetus ja erikseen on radio-opetusta, sitäkin lähetettiin jossain vaiheessa. Ja sitten oli koulutelevisio, että nehän on nyt vaan välineitä, joiden kautta välitetään valitettavan usein yksisuuntaisesti sitä tietoa ja verkko mahdollistaa sen monikanavaisuuden, mutta väline se siitä huolimatta pelkästään on. Mutta edelleen mä jankkaisin sitä arviointia, että miten se suoritetaan verkossa ja pitääkö se suorittaa verkossa ja onko se oleellinen osa niin sanottua etäopetusta, jos Kuka haluaa vastata?
syvä hiljaisuus, Matti. No sen verran tietysti, että niin kuin ihan puhtaassa etäopetuksessa, niin toki se arviointi on aina haasteellisempaa, että siihen pitää sitten miettiä ne menetelmät, jolla se arviointi voidaan tehdä. Ja tietysti mitä tässä on näitä kysymyksiäkin nyt tullut muutamia, niin vähän tämä sama asia, että kun perusopetuksessa on videovälitteistä opetusta, eli joku toinen opettaja sitten muualta opettaa ja sitten oppilaat ovat toisen opettajan valvonnan ja huolenpidon alla siellä koulussa, niin kyllähän näissäkin tilanteissa sen arvioinnin, niin kun, että se pitää olla ennalta suunniteltu, että oppilaan työskentelyä voidaan monipuolisesti arvioida, että se ei voi olla vain kokeiden varassa. Ja se tuo niin kuin tähän niin kuin omat haasteet. Tähän varmaan pedagogit osaatte sanoa paremmin, että millä keinoin tällainen näissä tilanteissa arviointi voi tapahtua, mutta joka tapauksessa sama vaatimus monipuolista arvioinnista koskee on väline mikä tahansa. Et sillä tavalla nämä on niitä asioita, mitkä tulee haasteellisena vastaan. Ja vielä noihin kysymyksiin todella, että nyt siis ehkä tässä nyt on tullut esille, mutta vielä kertaan sen, että siis perusopetuksessa ei kutsuta etäopetukseksi sitä, jos oppilaat ovat valvotusti koulussa opettajan läsnä ollessa ja opetus tulee jostain muualta. Että se ei ole perusopetuslain mielessä etäopetusta, vaan lähiopetusta. Kiitos. Minä viittasit. Matilta hyvä määritelmä, olen aivan samaa mieltä. Eli se ei ole perusopetuksessa niin sanotusti etäopetusta, vaan yhdistäisin ja täydentäisin tätä vielä liittyen tähän Kaisan kysymykseen arvioinnista siitä, että kun opettaja sen arvioinnin tekee ja hän vastaa silloin siitä, että ne valitut menetelmät, tavat opettaa ja jakaa sitä tietoa, ohjata tiedon ääreen, on sellaiset, että ne sopii tälle kyseiselle ryhmälle oppilaita tai opiskelijoita, niin hänellä on nimenomaan sitten oikeus tähän valintaan. Ja opettaja myös vastaa siitä, että sitten nämä asetetut tavoitteet niin saavutetaan. Ja joutuu pohtimaan, että pitääkö sitten perusopetuksessa vaikka lähteä erilaisia tukimuotoja käyttämään tai ääritapauksessa näitä yksilöllistämisiä. Ja vastaavaa siellä ammatillisellakin puolella on erityisopetus tunnettu. Ja valitettavasti lukiossa meillä ei tällaista erityisopetusta tunneta, vaikka sielläkin olisi sille tarvetta, että hyvin vahvasti olemme tällaista viestiä saaneet, niin kyllä me näemme, että ehdottomasti niin, että se, joka vastaa tästä arvioinnista, päättää myös ne menetelmät. Ja siellä perusopetuksessa, jos käytetään tätä termiä etäopetus, mikä siellä on lähinnä mainittu vain sitten niiden osalta, jotka ei ole oppivelvollisia, niin kuin siellä lainsäädännössä, niin ehkä aiheutuu just se riski. Kiitos. Oletko Matti sitä mieltä, että voidaan edelleen, kun me mennään kertomaan, niin me voidaan kuitenkin puhua, että hei, me kerrotaan teille peruskoulun etäopetuksesta, että meillä on vieraiden kielten A2 etäopetusmalli tässä, jossa kaikki oppilaat ovat etänä. Kyllä siellä niin kuin tietty sekaannuksen vaara siinä piilee, että jos puhutaan perusopetuksen etäopetuksesta. Silloin se vaatii vähän enemmän selittämistä ja sitä, että niin kuin perusopetuslain mielessä kysymys ei ole, tai niin kuin oppilaiden näkökulmasta, että opetus järjestettäisiin etäopetuksena, mutta tietysti noin mitä etäopetuksena yleensä ymmärretään, niin tietysti tässä näin tapahtuu, mutta se on oikeastaan, niin kuin, miten sanoisi, kahden opettajan antamaa opetusta, jossa toinen opettaja vaan on sitten etäämmällä kuin se toinen. Toinen on siinä lähellä ja toinen on etäämmällä ja se tapahtuu näiden kahden opettajan yhteistyönä ja he ovat sopineet yhdessä, miten oppilaiden arviointi ja muu tapahtuu.
etäopetussanaan perusopetuksessa, oppivelvollisten opetuksessa, niin kun siihen liittyy väärin käsityksen vaara helposti. Kiitos. Toi oli hyvä täsmennys, että sitten vaan selitätte vähän enemmän, niin se menee ihan niin kuin poliitikoilta sitten se meidän kiertue, että me vaan selitetään vähän enemmän. Aki, viittasit siellä ainakin, ole hyvä. Kiitos. Tuohon Kaisan kysymys myös on aiheellinen tästä arvioinnista ja juuri tuossa täsmennettiin jo sitä opettajan skaalaa siinä ja tietenkin sitten myös arviointiin, että nykyisen opetussuunnitelman mukaan arviointi on kriteeriarviointiin pohjautuva ja siinä sitten käytetään monenlaisia lähteitä, opettajan virallisesti käyttää niitä ja siinä mielessä niin kun on tärkeää miettiä niitä arvioinnin keinoja, että kaikilla opettajalla on perusteltua olettaa, että se skaala on laajempi, koska sitä arviointia, sitä informaatiota saadaan. Samalla myös opettajan on tärkeää saada palautetta oppilailta ja siinä mielessä niin näen, että sekin on ollut pedagogisesti niin tärkeää, että se on selkeästi se opetustilanne hallittavissa. Ja mielestäni parhaiten toteutuu siinä lähiopetuksessa tietenkin näin ajateltuna, mutta niin kuin todettiin, niin tämä kaiken kysymys on aiheellinen siitä arvioinnin ulottuvuudesta, että mä korostan ennen kaikkea sitä yhdenvertaisuutta, että se on hyvä pitää mielessä. Kyllä. Kiitos Aki. Nyt katsotaanko sen verran tässä, mitä täällä oliko näitä kysymyksiä, tuliko kysymyksiin. Jos panelistit selaatte läpi nämä kysymykset, joita on tullut, niin löytyykö sieltä joku kohta, jota haluatte kommentoida? Tuolla näyttää olevan kysymyksenä tämmöinen rahoituksellinen kysymys, että voiko kokonaan etäopiskeluna suorittavan opiskelijan laskea mukaan oppilasmäärään. Nyt lukion osalta ja ammatillisen koulutuksen osalta niin rahoituksellisesti ei ole merkitystä sillä, että onko opiskelija lähiopiskelijana vai etäopiskelijana. Eli rahoituksellisesti opiskelijat, lähi- ja etäopetusopiskelijat ovat yhdenvertaisessa asemassa. Mutta totta kai etäopiskelu on erotettava taas sitten puhtaasti itsenäistä opiskelusta, ja nämä tämmöiset itsenäiset opiskelijat, jotka pelkästään tenttimällä sitten suorittavat, käyvät erityisessä tutkinnossa suorittamassa sitten yksittäisten oppiaineiden ja koko oppimäärän arvosanoja, niin näitä vanhalla termillä yksityisopiskelijoita, niistä taas ei tule rahoitusta, että siinä on taas se rajankäynti niin kuin etäopiskelijan ja yksityisoppilaan välillä käytävä. Mutta muuten rahoituksellisesti, kun puhutaan siis toisen asteen koulutuksesta, niin opiskelijat ovat yhdenvertaisessa asemassa rahoituksellisesti. Selvä. Onko muilla? Löytyykö jotakin, mitä haluatte kommentoida? Saitko Kaisa lisävalaistusta arviointia koskevaan asiaan? Kiitos, kyllä sain jonkun verran, että tulipahan mieleen vaan semmoinen visio kaukaisesta tulevaisuudesta, että ehkä sovittuna aikana. Ja vuosiluku on? Joo, siellä se on taatusti kyllä. Mitä kysyy Sirpa Kova? Kysyy, oletteko koonneet koordinointihankkeen sivustolla esim. OPH:n vahvistuksen perusopetuksen etäkerhoon osallistumisen periaatteista? Se on siellä jossakin mielestäni mainintana
kun on kysytty näitä, miten eri puolilla on palkkaukset järjestetty. Mutta tarkistetaan asia ja voidaan, laitetaan se sinne vielä, jos sille on tarvetta, niin näkyvämmin esille. Tämä on oikein Nina, ole hyvä. Hyvä, kun tuossa mainitsit tuon palkkauksen, niin tässä mietin, kun puhuttiin yhdessä vaiheessa tästä verkko-opetuksesta. Ja sinänsä tietysti liittyy myös tähän etäopetukseenkin, että ei puhtaasti palkkauksellisesta näkökulmasta, mutta myös opettajan tekijänoikeudellisesta näkökulmasta on hyvin tärkeää, että ennalta opettajan kanssa on sovittu, että minkälaista opetusta hän käyttää, ja jos sitten se on laajemmin käytettävissä tai jaettavissa kuin vaan hänellä itsellään, niin silloin täytyy ottaa huomioon nämä tekijänoikeudelliset näkökulmat. Eli meillä opettajien työnkuvaan ei kuulu opetusmateriaalin tekeminen muille, vaan siitä sovitaan sitten aina erikseen ja samalla sitten, että miten se korvataan. Eli ihan niin kuin koulutuksen järjestäjät kirjan kustantajilta ostavat oppimateriaalia tai sitten toki verkossa on paljon myös ilmaista oppimateriaalia jaossa, niin tulee sopia sitten opettajan kanssa, jos hän on tällaista teoskynnyksen yli. Aivan. Siellä kysymys, tai onko tämä kommentti, tulevaisuudessa tentit voisivat keskittyä opitun tiedon soveltamiseen eikä ulkoa oppimiseen. Varmaan voisi olla kaikki kun ajatellaan, että sitä kokeet varten ja ylioppilaskirjoituksia varten opiskellaan. Vähän eri asioista puhutaan, kun käytetään sanaa tentti, niin peruskoulun puolella se on vieraampi asia. Mutta olisiko itse asiassa nyt voitaisiin, Kaisa, meinasin just heittää sulle joku kysymyksen, mutta nyt kun en mä heitäkään kysymystä, kun sä jo viittaat, ole hyvä. Joo, en tiedä mitä aioit kysyä, mutta tuosta Ninan kommentista heräsi tietysti ajatus siitä, että oikeastaan kysyä muilta, että onko meillä olemassa ja pitäisikö meillä olla etäopetukseen, tai siis oli se määritelmä nyt mikä tahansa, niin erikseen Mitäs mieltä ollaan? Matti, irtoisiko nyt jotakin? Kyllähän tuo nyt heittää lonkalta, että ilman muuta pitää olla. Että kyllähän etäopetus nyt kuitenkin menetelmänä on sillä tavalla erilaista, mutta että tietysti kaiken pohjanahan on sitten opetussuunnitelma, jonka mukaan opiskellaan, että se materiaali tukee opetussuunnitelman tavoitteiden ja sisältöjen oppimista, mutta ilman muuta monipuolisia materiaaleja ja etäopetuksessa on omat erityispiirteet ja varmaan on syytä kehittää. Älköön kukaan mainitko nyt sitten tässä lopuksi sanaa tekijänoikeudet, jätetään ne ihan kokonaan, ei muisteta, että semmoisia on olemassakaan. Olisiko Aki sinulla jotakin kommentteja? Jos me ruvetaan tässä vetämään vähän yhteen tätä mitä tässä on puhuttu, mitä on ollut tuolla kysymyksiä ja mitä ajatuksia teillä on. Onko meillä nyt ihan selkeä tämä kuvio, että ei tarvita, tai onko tämä vaan meidän ekolaisten, niin kuin me puhutaan päässä, tämä ongelma, haaste tämän määrittelyn suhteen? Jatketaanko samalla linjalla ja vähän tarkennetaan vaan näitä? Joo, kiitos. Materiaalikysymykseen ihan lyhyesti, niin tietenkin oppimateriaali on merkittävä kyllä, mikä opettaja valitsee opetukseensa ja monipuolisempaa se on aina sen parempaa ja opettajat löytää tarkoituksenmukaisen materiaalin varmaan sitten käytettäväksi, mutta onko se sitten erilaista vai mitä, niin juuri nämä opetussuunnitelmat tietenkin on tietyllä tavalla valtavalliset opetussuunnitelmat raamia ja sitten siihen ne paikalliset ja koulukohtaiset, niin ne niin osittain myös tätä sitten
sitten sisältöpuolta. Ja tässä todettiin näistä menetelmistä, ja että opettajalla on nykyään aika vapaat kädet niin valita opetusmenetelmiä. Tietenkin, jos lähiympäristöä meidätään käyttää hyödyksi jollakin tavalla, niin se on aina sitten oma reunaehtoisesti sitten myöskin monet muut ratkaisut siihen, että jotkut ratkaisut saattaa sulkea sitten toisia ratkaisuja pois, että niin se on yksi hyvä huomata. Jos sopii, Matti, että myös tästä rahoituslaista, niin tästä koulutuksen järjestäjät sitten tietenkin, heillä on tämä, että kuinka voidaan lukea oppilaaksi, niin sitten siinä on tämä rahoituslain mukaiset niin tavallaan kriteerit, ja sitten kun kootaan näitä tietoja, niin niitä ohjeistetaan tietenkin sitten myös siellä, että se on hyvä. Että juuri minkä tyyppisestä oppilaasta ja opiskelijasta on kyse, niin sitten myös koulutuksen järjestäjillä on nämä oppilaaksi ottamisen edellytykset tai sitten tietyllä tavalla ketä voi lukea mukaan, niin tulee sitten myös jotain rahoituslain pohjalta. Ihan lyhyesti. Selvä, kiitos. Se oli vielä siihen materiaalikysymykseen. Niina tuossa viittasit. Nyt olisi oikeastaan alkava se loppuhuipennuksen hetki. Nyt jäätte sitten tällä viimeisellä kuuluisilla sanoillanne pyörimään tuonne netin ihmeelliseen maailmaan tämän tallenteen kanssa. Niina, ole hyvä. Kiitos. Viimeiset sanat kohdistu siihen, kun kysyit ikään kuin, että miten sitten jatkatte tästä eteenpäin, että samalla tavalla vai kuinka, niin totta kai siis asiahan on tärkeä, jota viette eteenpäin, mutta korostakaa siellä sitä, että opettajalla on se didaktinen vapaus, että he tuntevat ne oppilaat ja opiskelijat ja osaavat sitten valita ne soveliaat tavat ja menetelmät. Ja hyvä on tuoda esille sitä, että vaikka lukiossa, niin vaan noin 50% meidän opettajista on edes työnantajalta oma tietokone käytössä, että kuinka mikään tätä tässä toteutettaisiin tai omia töitämme tehtäisiin, jos meillä ei omaa tietokonetta olisi. Et kyllä se on hyvin paljon myös resurssiväline ja laite. Kysymys vielä tänä päivänä meidän kouluissa ja oppilaitoksissa. Ja sen lisäksi niin opettajankoulutuslaitokset, harjoittelukoulut, niin hehän ovat keskeisessä asemassa sitten siinä, että millaisia valmiuksia opettajilla on. Ja työnantaja tietysti kantaa vastuun siitä, että nyt jo virassa ja opetustyötä tekevillä niin oma osaaminen kehittyy ja sitä ylläpidetään ja he tarjoavat mahdollisuuden siihen, jos vielä aiemmin tämmöinen etäopetus ei esimerkiksi, kuinka kauan sitten kävinkään itse opettajankoulutuslaitosta, niin ollut siellä todellakaan. Kiitos Niina. Sitten Matille heitetään viimeinen sinun puheenvuoro. Joo, tietysti lähtökohta on aina se, että tunnetaan niin kuin reunaehdot, tunnetaan lainsäädäntö ja hallinnon reunaehdot, mutta kyllä niin kuin kannustan vahvasti niin kuin kehittämään opetusmenetelmiä, opetuksen tapoja ja hakemaan uusia muotoja. Että tässä suhteessa olkaa rohkeita ja ennakkoluulottomia ja sitten on tietysti aina syytä tarkistaa, että nämä on sitten löydetyt ratkaisut ovat myös sitten tähän niin kuin hallintoon ja lainsäädäntöönkin soveliaita, mutta että ilman muuta tätä kehitystyötä pitää tehdä. Me ollaan Suomessa ehkä niin kuin olevinaan tässä suhteessa niin kuin edelläkävijöitä, mutta emme välttämättä sitä tänä päivänä ole. Hyvä. Kiitos, tämä kannusti meitä kovasti. Meidän on täytynyt olla jo hiukan hulluja niin sanotusti, kun olemme kiertäneet tuolla rohkeasti menneet eri opettajan huoneisiin ja auditorioihin puhumaan asiasta. Mutta jatkamme ja olen ihan samaa mieltä kanssasi, että tarvitaan edelleen ja hyvä lisää tietoa. Kaisa, loppusanasi. Loppusanani tässä tilaisuudessa, aion jatkaa kyllä puhumista tämän jälkeen.
jatkakaa samaa erinomaista työtä. Ja muistakaa aina säännöllisin väliajoin, kun käytte puhumassa lukioissa ja toisella asteella ylipäätään, niin muistuttaa, että tietotekniikka Hyvä, kiitos. Aki, mitä vielä ihan viimeiseksi haluaisit sanoa? Kyllä, kiitos aiheelta. Siinä mielessä tärkeää, että kyllä opetuksen monipuolistamiseen aina pitää kannustaa ja siihen juuri nämä hallinnon ja toteutustapojen rajat huomioon ottaa ja sitten ennen kaikkea tämän yhdenvertaisen niin kuin, oikeuden ja mahdollisuuden niin varmistamisen, että silloin kun puhutaan perusopetuksesta, niin, kyllä tavallaan ne opetuksen kehittäminen niin on sitten hyvä asia ja siihen kannustetaan kyllä. Että ihan mitä reunaehtoja huomioon ottaa, niin toivotaan kaikille Suomen opettajille monesta työssä. Hyvällä koulutuksella meillä nyt on opettajilla palkkalinja, niin varmasti myös Kiitos, ja sitten me voitaisiin aloittaa seuraava paneeli tuosta täydennyskoulutuksesta. TVT:n osalta siitä riittäisi juttua, ja sitten ne tekijänoikeudet jäi ihan kokonaan käsittelemättä. Mutta kiitos kovasti kaikille, annoitte aikaanne, ja tämä on kuitenkin tärkeä asia, kun tätä nyt maanlaajuisesti viedään eteenpäin ja koitetaan saada ihmisiä innostumaan ja oikeasti rohkaista myös kentällä toimimaan, että ottavat uusia tapoja ja uusia TVT-juttuja käyttöön. Ja ihan niin kuin Kaisa sanoit, niin ne ylioppilaskirjoitukset kun muuttuvat, niin kyllä sen koulun täytyy muutenkin muuttua. Mutta kyllä se on piirtoheitin, kuulkaa, se on kova sana, kun menee jonnekin lukioon. Niin kyllä se on se piirtoheitin. Joku voi sanoa, niin on meillä tuolla paketeissa jotain tauluja tai mitä siellä mahtaa olla, mutta ei ole kukaan ehtinyt purkaa, eikä ne oikein tiedetä, mitä me niitä sitten tehtäisikään, mutta niitä vaan jostain tulla tupsahti. Ja tämä on oikeasti ihan tätä päivää ja tosi monessa paikassa. Mutta nyt kiitämme kaikkia. Tästä tallenne tulee sinne www.etäopetus.fi-sivulle. Pistäisi vielä tuonne. Päivi provosoi. Ketä Päivi provosoi? Kimmo Laitinen kysyy, en mielestäni ketään. Tämä on nimittäin ihan täyttä totta, mitä mä puhun. Mä puhun aina faktaa. Mutta käykää katsomassa. Tonne tulee monenlaista muutakin materiaalia, tutkimustietoa, kaikenlaista, meidän webinaaritallenteet ja niin edelleen. Ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja hyvää syksyn jatkoa ja talvi tulee ja